Kehtaa jo. Noniin, vedä. Tuo runkkari pavianit vois hyppää auto alle. Ok, vet. Noniin, nyt lähtee tutoriaali. Mitä te nyt niinku teette? Tää nakkaa tutoriaalin meille. Okei. Eikö lähde matalemmalle? Eikö lähde Tu saat paska. Eikö lähde matalemmalle? Mitä? Eikö mene yhtä matalemmalle? Tuo paskin tanssi mitä on nähnyt. Jää klipille. Meikäkin klippas. Susta otettiin 3 eri klippiä. Susta otettiin 3 eri klippiä.